Tässäpä olisi kiekot, mitkä arvotaan kun 1000 tilaajaa on live-urheilua kanavalla. Ensimmäinen kiekkoesittelyssä on Seppo Paju Final Odds paketissa ja siellä on tarraa ja vähän lappusta. Toisena Mäkelä Archer 2. Tässä sitten Hännisen Ruthless Signature Series. Näitä ei enää tehdä. Sitten P-Model S, Duraflexi, Kale Leiviskä. Heittämätön. Toki jotakin jälkiä tuossa, niin kuin noissa muissa. Sitten tämmönen Logiikki. Soft Exo ja sitten vielä A2 Väinämäkelä 500 muovilla. Tämmöisiä hyviä kiekkoja tässä olisi. Menneekö polttoon vai laitetaanko jakko? Tilaa kanava.